Tervepä terve ja nythän on taas sitten loppukuukausi ja mitäpä kuulupi ukolle toukokuun edition. Ja mitäpä sitten on tässä kuussa oikein tullut touhuiltua, niin eikö hieno kuppi? Voi. Joo, nämähän oli alkuviikon tosiaan siellä selkäkuntoushommissa ja se meni oikein hyvin. Siinä ei ollut oikein mitään ihmeellistä. Siellä oli kaiken näköistä jännää, että sain täältä vähän tämmösiä kotiohjeita tuli. Vähän nauhajumppaa, kuminauhaa ja mitäs taas. Ja pääsin käymään pitkästä aikaa taas kuntosalilla. Se oli ihan mukava. Mukava oli käydä siellä. Ja nyt kun muutaman kerran käytiin siellä, mutta pääsin viikossa hirveästi kerkiä. Niin ja synttäritkin oli heti kuntoutusjakson perään. Nekin meni hyvin. Oli striimiä heti kyllä, kun pääsi kotiin. Niin. Ja sitten Warcraftin pelaamisen aloitin taas tuossa. Ja siellähän on nyt sitten se niin sanottu klassikki beta menossa suletussa versiossa. Se tulee tuossa kesän päälle sitten. Sekin julki. On tässä oottanut, jos sinne tulisi vaikka kutsu, että pääsisi jo vähän ennakkoon pelaileen, mutta ei ole vielä näkynyt. On tuossa muutamia striimejä jo tehtykin ja ensimmäinen striimi taisi olla vissiin, mitä se oli, 8 tuntia heti rinttäristriimi, niin Warcraftin pelluuta. Ja muutenhan tässä nyt ei oo mitään sen ihmeempiä, että samaa rattaa jatketaan kuin aikaisemminkin, että mutta joo, ehkä kaikista tärkeä juttu, mikä tuli sieltä kuntoutushommista, niin nyt sen viikon aikana, mitä oli, niin oppi syömään pikkusen erillä lailla. Ja eipä siinä sen enempi sitten siitä. Ja kivut nyt on, mitä ne on. Ja niille nyt ei voi mitään, että kun ei ole niitä. Ei ole tällä hetkellä särkylääkkeitä käytössä, kun ne on. Tässä joutuu toista viikkoa vielä ottaa. Ennen kuin niitä saapi. Kun niissä on se, minun särkylääkkeessä on semmonen rajoitus, että niitä ei saa. Ei saa kuin tietyn välin ajoin sen tietyn määrän. Niin. Ja siitäkin jossakin vaiheessa sitten lääkärin kanssa jutella. Sitten kun ei tähän riittää. Mutta joo. Saapa nähdä, mitä tästä tulee. Seuraava kuntoutusjaksohan on sitten syksyllä vasta, että Mä nyt ei kesäksi oo oikeastaan mitään toimintaa tässä, että työkkäsistä heti seuraavalla viikolla, kun pääsi pois sieltä, niin kuntoutuksen heti soitti, että jaa, sulla olisi täällä aika, tuuppa käy. Mutta joo, minähän olen ollut niin sanotusti sen kuntouttavan työtoiminnan, vai mikä typpi, vai mikä se on se yksikön alaisena, niin siinäpä on sitten. Todettiin vaan, että nyt ei kesän ajaksi mitään, että kun se edellinenkin meni niin mehtään kuin olla ja voi.
on näitä kotiläksyjä niin sanotusti. Mutta joo, eipä siinä. Otetaanpa sitten tähän loppuun, niin vähän mainoshommia ja tämmöistä. Elikkä osa nyt porukasta nyt, mitä on uusia tilaajia tullut. Terve vaan ja kiitos kun olette tullut tänne paikalle, niin semmonen kanava kuin Toni Kiiski. Käypäköpäs kahtoo. Herralla on kahdennäköiset kanavat siellä. Sillä on tietokoneaiheesta ja sitten on semmonen, missä on vähän samantyyllisiä hommia kuin minullakin. Että. Mutta siitä kanavasuositus teille. Niin, illalla on sitten taas tänään striimit, että linkit menee sitten tuonne noin. Mutta joo, ei sen enempi. Se oli tämmönen kuulumisvideo ja palataanpa tässä sitten taas seuraavan videon parissa asiaa, että semmoista touhua täällä. Mutta joo, ei jaaritella nyt enempi, niin eikö seuraavan videon tosiaan ja se on täältä tähän.